Moikka! Tällä kertaa luvassa on vähän erilainen video ja tarkoitus olisi kertoa kokemuksista, joita mulle on kertynyt Booster XL:stä. Tämä kyseinen vene on vuosimallia 2006 ja tätä versiota veneestä on valmistettu vuosina 2004-2011. Osa huomioista liittyy boostereihin ja alumiiniveneisiin yleisemminkin, mutta keskitytään nyt pääasiassa tämän sukupolven XL:ään. Booster on ollut monena vuotena Suomen eniten rekisteröity venemerkki, mutta täytyy sanoa, että ainakaan tämän XL:n perusteella en ihan ymmärrä miksi. Kokemusta tästä veneestä ehti kertyä mulle 12 kesän ajan, ja sinä aikana alun innostus uudesta veneestä ehti haehtua varsin tehokkaasti. Seuraavat videopätkät on syksyltä 2017, jolloin mä olin siirtämässä tätä boosteria viimeistä kertaa talviteloille. Hypätään siis arkistomateriaalin matkaan ja käydään läpi veneen hyviä ja huonoja puolia. Näin päästiin laiturilta veneeseen ja ensimmäisenä laitetaan virrat päälle. Sen myötä törmätään heti yhteen boosterin vähemmän mairittelevista ominaisuuksista. Pilssipumppu laulaa aina sateen jälkeen, koska vesivanerista tehty lattiarakenne ei ole tiivis. Vene on kyllä itse tyhjentyvä, mutta osa vedestä vuotaa lattian saumojen kautta pilssiin. Liikkeelle lähdön jälkeen törmätään seuraavaan ilmiöön. Veneellä on taipumus kiemurella hitaassa ajossa, etenkin tätä siirtoajoa raskaammalla kuormalla. Tavallaan ihan harmiton ominaisuus, koska vene ei ala erityisemmin kaartamaan kumpaankaan suuntaan, mutta ärsyttävää se kylläkin on. Rattia saa veivata koko ajan, jos keulan haluaa pitää suoraan menosuuntaan. Puhutaanpa seuraavaksi sisätiloista. XL:ssä on tähän kokoluokkaan tyypillinen tilaratkaisu 2 pulpetilla, parilla erillisistuimella ja täysleveällä suoralla peräpenkillä. Sinänsä konstailematon ja toimiva ratkaisu, mutta yksityiskohtien toteutusta ei ole boosterissa mietitty ihan loppuun asti. Tämän veneen keulassa on lisävarusteinen sivupenkki, joka tarjoaa matalaa säilytystilaa ja helpottaa kulkemista eteen ja etenkin sivulla. Styrpuurin laidalta laiturille kiipeäminen vaatii puolestaan jo melkoista akrobatiaa. Keulaknaapien vieressä on terävä kyynellevypintainen nurkka, joka hiertää keulaköydet katki. Pulpetit ovat kookkaat, mutta niissä ei ole juuri lainkaan käyttökelpoista säilytystilaa, vaan ainoastaan pieniä lokeroita. Takapenkkiäkään ei ole hyödynnetty säilytystilaksi koko leveydeltään, mutta sentään siinä istuu mukavasti 3 aikuista. Patjujen kiinnitystapa saa niiden saumat repeämään. Veneen kuomu on hankala viritettävä ja kuomutalli ahdas. Kuomun kiinnitysklipsit irtoavat helposti kiskoiltaan, mutta niiden takaisinlaitto on usein tuskainen projekti. Pulpettien välipressun rullausmekanismi saa kyseisen pressukappaleen lentämään kaaressa mereen. Kuskin paikka on suht ergonominen ja toimiva, vaikka plotterille ei olekaan vielä upotettua paikkaa, kuten uudemmissa malleissa. Lisävarusteiset offshore-penkit nuljuvat ja lisäksi niiden jousitusmekanismit on jouduttu uusimaan. Nyt päästiin eroon nopeusrajoituksesta, joten pistetään vene liukuun ja demonstroidaan vähän XL:n suorituskykyä ja ajo-ominaisuuksia. Vene nousee liukuun ilman suurta liukukynnystä, mikä on hyvä piirre. Se mahdollistaa hitaamman ja pehmeämmän ajon kovassa aallokossa. Tämän sukupolven XL on kuitenkin suht herkkä kallistelemaan ajossa ja vaatii aktiivista trimmitasojen käyttöä. Puuskittainen sivutuuli nappaa myös tehokkaasti kiinni etenkin kuomulliseen veneeseen ja horjuttaa sivuttaista tasapainoa. Tämä veneyksilö on varustettu 90-heppasella 4-tahti Suzukilla, joka on tehosuosituksen puolivälistä. Vene on suht maltillisen painoinen ja pohjan kulmakin on vaan noin 17 astetta, joten tehon voisi olettaa riittävän hyvin. Todellisuudessa vene kuitenkin kulkee tahmeen oloisesti ja huomattavan pitkällä vesilinjalla laahaten. Koneen ylöstrimmaaminenkaan ei paljon kevennä kulkua. Kokeillaan, mitä vene kulkee näin syksyllä 1 hengen kuormalla. Vajaat 28 solmua on onneton lukema näin kevyellä kuormalla. Tähän toki vaikuttaa merkittävästi kesän aikana likaantunut pohja, sillä alumiiniveneissä ei voi käyttää tehokkaampia kuparipohjaisia eliönnöstömaaleja. Mutta keväisin puhtaalla pohjallakaan vene ei saavuta kuin hädintuskin 31 solmua huippunopeutta kevyellä kuormalla. Kuormaa meillä on tavallisesti ollut 3-4 henkilöä ja viikonlopun mökkikamat päällä,
jolloin huippunopeus on puhtaallakin pohjalla maksimissaan 28 solmua. Syksyllä lukema jää tätäkin surkeammaksi. Matkanopeutta meillä on ollut yleensä semmoinen 22-23 solmua, ja polttoainetta on kulunut keskimäärin 8,5 desiä meripenin kulmaa kohti. XL:ää ei voi siis kuvailla erityisen taloudelliseksi veneeksi luokassaan. Melutaso on myös yksi boosterin heikkous, sillä veneen runko tuntuu toimivan ikään kuin kaikukoppana. Moottorin ääni on siedettävä vain hyvin kapeilla kierroslukualueilla, ja muilla nopeuksilla ajettaessa kumiseva melu on korvia huumaavaa. En tiedä, onko tämä ongelmana vain Suzukin moottoreilla, mutta epäilen, ettei meluisuus korjaannu myöskään muilla koneilla. Susukista puheen ollen, tämän veneen moottoriin on reilun 10 vuoden aikana ehditty vaihtaa jo koko alapää jäähdytyskanavien syöpymisen takia. Se ei ollut ihan halpaa lystiä, ja ilmeisesti kyseessä on tämän moottorimallin tyyppivika. Tällä kokemuksella valitsisin XL:n moottoriksi hieman tehokkaamman 100 tai 115 heppasen koneen, ja Suzukin sijaan ehkä mieluummin Yamahan tai Hondan. Myös perämoottorin ohjauskaapeli on kertaalleen katkennut ajossa ja aiheutti silloin vaaratilanteen. Palataan vielä hieman veneen ajo-ominaisuuksiin, jotka jättää etenkin kaarreajossa toivomisen varaa. Hiemankin jyrkemmissä kaaroksissa veneen perä tuntuu lähtevän luistamaan sivusuunnassa, potkuri haukkaa ilmaa ja kone ryntää. Tämä siitäkin huolimatta, että kone on asennettu alimpaan mahdolliseen asennuskorkeuteen. Demonstroidaanpa tätä vielä astetta tiukemmalla kaaroksella. Potkurin ventiloimista voi tietysti ehkäistä trimmaamalla kone alas ennen kaarosta, mutta aina sitä ei välttämättä muista tai ehdi tehdä. Muutamalla sanalla voisin sohasta myöskin boosterin huoltoa ja ylläpitoa, vaikka mun mielipiteeni saattaa tässä asiassa vähän poiketa valtavirrasta. Alumiiniveneitä pidetään yleisesti helppohoitoisempina ja kestävimpinä kuin luitemuoviveneet, mutta kokemuksesta sanoisin, että ihan yhtä paljon ne vaativat pesemistä ja puunaamista, jos veneensä haluaa pitää hyvän näköisenä. Boosterin maalipinnalla on lisäksi ikävä taipumus kuplia ja hilseillä, joten valitsisin mieluummin maalaamattomalla rungolla varustetun boosterin. Ainoa asia, missä alumiinivene on luitemuovivenettä huolettomampi, on pintanarvojen sieto. Ei haittaa, vaikka vene osuu rantautuessa hieman kallioon tai rantakiviin. Isompien vaurioiden osalta alumiinirunko voi sen sijaan olla jopa luitemuovista vaikeampi korjattava. Alumiinilla on myös materiaalina sellainen ominaisuus, että se väsyy ja haurastuu ajan saatossa. Siksi alumiinivene ei ole hyvin hoidettunakaan ikuinen, toisin kuin usein väitetään, vaan sen elinkaari on korkeintaan muutama vuosikymmen. Vanerilattian elinaikaennuste ei ole niinkään pitkä. Alumiiniveneen hyvä puoli kuitenkin on, että se on elinkaaren loputtua kierrätettävissä, toisin kuin luitemuoviveneet. Tässä taisi olla päällimmäisenä veneestä mieleen jääneet asiat. Nyt aletaan lähestyä rantaa, joten tiputetaan vene liuusta ja kootaan ajatukset yhteen. Tämän sukupolven Booster XL on varsin keskinkertainen vene, joka ei loista oikein millään osa-alueella. Parasta veneessä on matala liukynnys ja materiaalit, jotka ei ole arkoja pienille nirhaumille. Parannettavaa kuitenkin riittää. Vene kulkee tahmeesti ja ajo-ominaisuuksissa on muutenkin kehitettävää. Sisätilojen suunnittelu on jäänyt puolitiehen ja veneessä on kosolti pieniä ärsyttäviä yksityiskohtia, jotka haittaa käyttöä. Katastrofaalisia puutteita boosterissa ei kuitenkaan ole, joten veneen isoimmaksi ongelmaksi muodostuu mun nähdäkseni se, että parempiakin vaihtoehtoja on tässä koko ja hintaluokassa olemassa. Tässä oli mun havaintoni ja ajatukseni Booster XL:stä, mutta olisi myöskin mielenkiintoista kuulla, millaisia kokemuksia muilla on tästä veneestä. Laita siis ihmeessä kommenttia, jos olet ollut veneilemässä tällaisella boosterilla. Ajatuksena olisi tehdä tällaisia kokemuksia veneestä tyyppisiä videoita jatkossa lisää. Toivottavasti niistä on hyötyä ja ne koetaan mielenkiintoisiksi. Kanavan pääpaino tulee silti jatkossakin olemaan venereissuvideoissa. Kiitos kun katsoit videon ja seuraavalla kerralla jatketaan taas uuden reissun parissa.